Äväs Hanna koira esittää Hannan elämä. Palvelija! Niin mitä? Sinun pitää tuo minulle limonaadia. Se loppui. Voi! Hannu, vitsit. No tuo minun rubiini. Selvä. Tuossa. No, katsotaanpa sinne. Näytänpä hienolta tänä päivänä. Kiitoksia. Olkaapa hyvä. Vien sen pois. Palvelija! Niin, tuo minun kissa. Selvä. Se lelukissako? Joo. Heillä menee. Olkaa hyvä. Oi, se silmät on niin söpöt. No, vienkö sen pois? Joo. Jos. Kutsuisinko vartijoita? No et missään nimessä. Sori, jos olisi kysynyt. Ei se mitään auttaa. Tuopas minun äväs Hanna kovera lappuni. Haluan katsella sitä. Onko se valmis? Okei. Se on tää. Sisällä. Noniin. Hieno. Se on valmis. Ja semmoista oli äväs Hannan elämä.